Tervetuloa mukaan katsomaan tämän viikon Game Weekia. Vaasan Sportilla on tällä viikolla 2 ottelua. Perjantaina kohdataan täällä Vaasan Sähköareenalla Saipa ja lauantaina sitten Kuopiossa Kalpa. Game Weekin vieraana on tänään Vaasan Sportin maalivahti Niko Pappi Hovinen sekä Vaasan Sportin urheilutoimenjohtaja Markus Jämsä. Vaasan Sportin maalivahti Niko Hovinen, tervetuloa Game Weekiin. Kiitos. No mihin te meni tämän päivän treenit? Ihan hyvin. Oli aika voisi sanoa, että intensiivinen setti, että tuli paljon laukauksia ja sitten harjoiteltiin vähän viisikkopelaamista ja ylivoimaa. Että tuli ihan mukavasti kiekkoa ja kiva lähteä sitten huomista kohti. Te menette aina ennen jääharjoituksia maalivahtivalmentajan kanssa tonne jäälle. Mitä kaikkea te siinä yleensä käytte läpi? No ensinnäkin siinä saa aika hyvä alkulämmö jo niin kuin itsessään tuohon joukkueharjoitukseen, mutta sitten ihan perustekniikkaa ja keskustellaankin aika paljon tietenkin tuosta maalivahtipelistä, että miten tiettyjä tilanteita kannattaisi pelata, mutta aika paljon se painottuu tuohon tekniikkaan ja terän käyttöön ja ylipäätänsä tulee niitä toistoja, mitä ei sitten välttämättä tosi joukkueharjoituksessa aikaan kerkeä tekee. Tommi Satosaari on ollut teidän kanssa, sun ja Rasmus Reijolan kanssa tossa. Mitä sä sanot, kun tulee uutta maalivahtivalmentajaa? Oppiiko vanha koira uusia temppuja? Totta kai, ja siihen mun mielestä pitääkin pyrkiä, että aina haluaa kehittyä ja oppia uutta ja kokeilla uusia asioita. Tommin kanssa on mun mielestä toiminut oikein hyvin, että aika paljon vaihdetaan ajatuksia miksi ylipäätänsä. Että mä ainakin tykkään siitä, että ei yritetä ajaa semmoiseen tiettyyn muottiin kaikkia. Että etsitään se sopiva tyyli itse kullekin ja sitten niin kuin hiotaan se mahdollisimman hyväksi. Ja mun mielestä se on ainakin Tommin kanssa toiminut meidän suhde ihan hyvin tähän asti. Ehditkö pelin aikana yhtään tuntea semmoista, että jes, hieno koppi, vitsi mä sain tuohon hienosti mailan väliin, vai niinku, onko se vaan sitä, että keskitytään täysin? No se on aika paljon sitä, että se nyt on aika vähän kliseinen sanonta se never too high, never too low, että heti kun sä rupeat vähän liitää korkeammalla, niin sieltä tulee aika nopeasti se palautus maanpinnalle. Tavallaan ehkä sekin on sitten helpommin sanottu kuin tuota tehty, että totta kai sä saat sen hyvän fiiliksen siitä isosta torjunnasta ja siitä on helpompi jatkaa sitä peliä, kun se ruokkii itseluottamusta, mutta tavallaan se fokus pitäisi olla koko ajan niin kuin siinä seuraavassa kiekossa. No miten sitten toistepäin, jos miettii sitä, että joku sinne taakse livahtaa, mikä vähän ottaa päähän, että toi olisi pitänyt ottaa kiinni, niin miten siitä todennäköisesti sullakin vuosia takana, niin pystyy itsensä aika äkkiä koko ja menee vaan eteenpäin? Joo, totta kai. Mutta onhan se tietenkin vaikeampaa kuin sen hyvän torjunnan jälkeen, että kyllähän sä sen tiedostat, että nyt tuli virhe ja se kuuluu tuohon hommaan, että niitä välillä tulee. Välillä sä pystyt nollaamaan sen aika nopeastikin, sitten välillä se ehkä saattaa jäädä vähän kalvaakin sinne, että se riippuu ihan päivästä. Mutta pitkässä juoksussa niin aika nopeasti se kuitenkin unohtuu, että se sille voi enää mitään ja ei se peli siihen yhteen virheeseen niin monestikaan edes kaadu. Kuinka paljon vastustajat kuittailee maalivahdille? Aika vähän. Varsinkin Suomessa, niin ei siellä niinku, kyllä aika herrasmiehiä on kaikki liigapelaajat, että hyvin vähän. En mä aika törmännyt monta kertaa mun uralla, kun liigassa on pelannut, että kukaan hirveästi kuittailisi. Rasmus Reijolan kanssa olette nyt jakanut tätä vastuuta Sportin maalista. Meneekö teillä hyvin sun mielestä tämä peluutus siis sen suhteen, että molemmat saa vastuuta ja tuette toinen toistanne? Joo, ilman muuta. Tämäkin mun mielestä tähän on toiminut erittäin hyvin. Että totta kai me mennään tuossa niinku, vähän niinku peli kerrallaan, että katsotaan. Et ei mekään Rassen kanssa tiedetä niinku sen pidemmälle, että kuka pelaa milloinkin. Kerä häiritsee tuolla taustalla. Niin kuin sanoin, niin peli kerrallaan on menty. Se on mun mielestä toiminut ihan hyvin tähän mennessä. Meillä on Rassen kanssa aika hyvät välit, että potkitaan toisemme tuossa eteenpäin ja tuetaan toisemme. Ihan mukava olla Rassen kanssa tehdä hommia. No mitä muuten sanot tästä kaudesta tähän mennessä? No onhan tämä vähän erikoista ollut kaikin puolin. Totta kai ollaan laitettu isoja harppauksia niin joukkueen eteenpäin. Ollaan kuitenkin tuossa playoff-junnassa mukana ja peli kuitenkin toimii mun mielestä suht hyvin. Niin kuin aika tasaisesti ollaan pystytty pisteet napsiin. Ehkä nämä tuommoiset tappioputket vois pystyä katkaisemaan vähän aikaisemmin. Nyt se tuntuu, että se menee sillä, että tulee tappioputki, voittoputki. Ehkä siinä mielessä vähän niin kuin tasaisempaa, mutta kyllä mä ihan tyytyväinen olen sillain ylipäätänsä. Yritetään nyt kehittää sitä vielä eteenpäin, tässä on paljon pelejä jäljellä.
Saipa vastassa nyt perjantaina täällä Vaasan sähköareenalla. Miten Saipaa vastaa? Minkälaisena joukkueena näet Saipa? No kaikkia ne on kovia matseja. Tämä nyt mitään yksittäistä tietenkin siellä on hyviä yksilöitä, niin kuin Zaborski ja Koskiranta ja muita. Kyllä saadaan ihan parhaimmillaan olla, jos me antaa pisteet ottaa. Ja sitten onkin Kalpa jo Kuopiossa lauantaina. Aika nopea siirtymä saa olla siitä toisen pelin jälkeen toiseen, mutta siihen taitaa kaikki täällä Vaasassa olla tottuneita. Joo, kyllä me saatiin ihan hyvä esimaku tuossa niin pari viikon ajan, että aika tiuha tahti on. Ja tulee olemaan nyt varsinkin seuraavat pari viikkoa. Ei siinä mitään, kivahan se on pelata, että kun saadaan pelata ylipäätänsä. Niin. Mutta kyllähän noin back to backit aina niin kuin fyysisesti raskaampi on. Ja varsinkin matkustamisen kanssa, mutta se on mitä se on ja hoidetaan noin oheistoiminnot mahdollisimman hyvin, niin ollaan sitten fressejä lauantaina. Vaasan Sportin urheilutoimenjohtaja Markus Jämsä, tervetuloa Game Weekin vieraaksi. Kiitos. Aikaisemmin kerrottiin Ståhlbergin jatkosopimuksesta. Olit hyvillä mielin. No joo, totta kai oli yksi niistä pelaajista, mitkä ehdottomasti haluttiin pitää ja käytiin neuvotteluja jonkun aikaa ja aika nopeasti löydettiin sitten yhteisymmärrys, koska tahtotilat molemmilla osapuolilla oli aika lailla selvät, niin se oli suhteellisen helppo neuvottelu kuitenkin. Miten yleensä nyt sitten tässä tilanteessa, kun kuitenkin korona jyllää ja aika epävarmaa koko tulevaisuus. Minkälaista on tässä tilanteessa tehdä ensi kauden joukkuetta? No tosi haastavaa, että kyllähän tässä niin kuin koko ajan mietitään sitä, että mihinkä asti voidaan edetä ja kuinka voidaan edetä ja ketä pelaajia pystytään lyömään kiinni. Ja tilannehan meillä tällä hetkellä on se, että me ollaan edetty niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Ja nyt taas on niin kuin timeoutti meneillään, että nyt taas odotellaan ja katsotaan mihin tämä tilanne tästä kehittyy ja mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa, mutta tosi haastavaa ja myöhässä niin kuin ollaan totta kai monta kuukautta niin kuin normaalitilanteesta. Miten sitten, jos mietitään tämänhetkistä Vaasan Sportin joukkuetta, onko siellä esim. Prosentuaalisesti noin, kuinka monella sopimus jatkuu ensi kaudelle? No meillä on nyt siis varmasti tuommoinen pikkusen yli 10 sopimusta ensi kaudeksi ja kyllähän se runko tulee niin kuin tästä joukkueesta ja kyllä ylipäätänsä meidän ajatus on se, että pyritään pitämään mahdollisimman moni niistä pelaajista, mitä halutaan ja mitä pystytään ja sitä työtä totta kai tässä tehdään niin paljon kuin pystytään, mutta niin kuin sanoin äsken, niin haastavaa on, mutta joka tapauksessa se pääsääntöinen runko niin tulee sieltä. Miten jos me mietitään sitten budjettiasioita, niin se on varmaan kanssa aika haastavaa siltä osin. No se on tosi, tosi haastavaa, että periaatteessa ei ole mitään budjettia tällä hetkellä. Ja niin kuin sanoin äsken, niin ollaan saatu lupa edetä niin kuin tiettyyn pisteeseen asti nytten. Ja nyt odotellaan taas sitä vihreätä valoa, että saadaan ottaa niin kuin seuraavia askeleita, mutta haastavaa on. Miten se sitten vaikuttaa yleensäkin joukkueen kokoamiseen, jos ajatellaan, että Suomessa on paljon pelaajia, jotka tällä hetkellä ei pelaa missään. Sitten Mestis on seis tällä hetkellä. Kuinka paljon se vaikuttaa? No ei varmasti sillä tavalla, että totta kai pelaajat olisi valmiita tekemään sopimuksia, jos vaan niin kuin tarjouksia tulisi ja oikea tahtotila löytyisi puolin ja toisin, mutta ei siinä varmasti ole niin kuin se ongelma. Enemmän ongelmana on se, että seurat on tällä hetkellä niin kuin epävarmassa tilanteessa ja johtuen tietenkin tästä tilanteesta, mikä maailmalla on. Ja se on ehkä se isoin ongelma tässä kohtaa. No mitä sitten, jos mietitään tätä loppukautta, tai ei voi sanoa loppukautta, kausi ei ole vielä edes puolivälissä, vaikka mennään tammikuun loppua. Mutta onko Vaasan Sportti tältä kaudelta tässä vai onko tämä elävä tilanne? No siis kyllähän mun tekisi mieli sanoa, että tilanne on elävä ja niin mä sanonkin. Että kyllähän me koko ajan kuitenkin etsitään niin kuin keinoja siihen, että me pystyttäisiin niin kuin viemään tätä juttua eteenpäin ja ehkä vahvistumaan edelleen joukkueena. Että kyllähän tässä niin kuin koko ajan sen eteen tehdään töitä ja etsitään niitä mahdollisuuksia. Se, että mitä ne mahdollisuudet on tai mikä tulee toteutua, niin sitähän ei pysty kukaan sanomaan. Mutta niin kuin sanoin, niin tekisi mieli sanoa, että vielä niin kuin homma elää. No, siitä jäädään odottelemaan, että miten tässä käy. Kiitos paljon, Markus Jämsä. Kiitos.